No niin, ja tervetuloa tän Half-Life 2 hillittömän makeisen maailmaan tässä pikkusen, joo! Right. Me ollaan tässä hienossa vesiskootterissa ja meillä on tykki meka tykki paukutetaan menemään, siellä on mörköä katossa, ei tapahdu mitään enää niistä. Joo, mennään tänne, onko mun peliä nyt päällä? Oh, vissiin, ammutaan juttuja tossa pois. Siellä on kuin hirveä juttu. Tykitetään sitä, älä ammu minua. Siellä se örisee, ei se ördää. Joo, ladata vähän paukkua. Menemme täysin. Olis mun boosti? Ouch! Ei voi sattua tommonen. Onko täällä joku? Kyllä. Japadabaduva. Mennäs tosta. Oh yeah! Tosta mennään näköjään. Hypätetään sitten tänne ylös. Noin, minne päin? Tonne päin. Onks täällä joku semmonen juttu, mitä te ampuu? Eikö tultiks mitään, en tiedä. Onko samaan näköinen vai? Ei, se tuli tää joku tommonen juttu tossa tommonen. Joo, tuli ansa. Ansa, ei haittaa. Menemme tästä näin, ampukaa vaan, ei haittaa. Ei tunnu missään, kuulkaa. Shit, vielä ei ammuta päälle. Ammutaan päälle. Joo. Tuolla on tommonen, ammuta se. Työssähtikö siihen? Ei tunnu missään, kuulkaa. Terraket, ai vähän tuntuu. Ei tunnu pahasti. Sielu äijä. Ei oo enää. Menikö rikki tää silta? Ei tee, ja pikkasen meni ehkä. Mennään tätä kautta täältä näin jo. Mennään tunneli. Oh no. Ei haittaa, sieltä tullaan. Pikkusen paukatti, pikkusen tuntuu. Hirveästi ukkoa täällä, ei haittaa. Tossa on pommi juttu. No, siellä on kavereita taas ihmetellä, kun sieltä tulee joku hullu äijä päästä. Kohta kuolla. Ei saa, että luodaan. Sillä aikaa voidaan juoda. Ei oo kahvi tänään. Tai se on, mutta en juonut. Tai join jo. Nyt juodaan muuta. Juodaan tämmöstä jännää pirtelöä. Ihan ite tee. Hypätään tänne näin. 28 helaa. Heikki helaa se. Oi, vitsi, sieltä tulee pommi. Ei haittaa. Väistetään tohon ja tänne näin. No shit, ammutaan jo. Pipipipi. Ouch. Ammuhan lisää jo, kitti. En tarvitse panoksia. Oo, kohta tulee kuolema. Mennäänkö tää? Oi, vitsi, sieltä on hirveä örkki. Vähän paukkuu tää vekotin. Pikkasen ei paljon. Mikäs tossa en tiedä? Mennään tätä kautta tänne. Joo. Tänne menti. Täällä on örkkejä. Mennäänkö näistä ohi? Vähän menti. Siellä oli geemies. Kaiken ties. Oh, sieltä ammutti, joka saa airasta. Vedetään täällä hienosti. Seinää pitkin vaan. Ei tullu missään nyt. Mä haluaisin helaa lisää. Olisiko ai, täällä on örkkejä. Ei haittaa. Ei oo enää. Ei oo enää. Hävis onkin. Me kyllä kuollaan kohta, jos ei sano helaa. Ouch. Nyt. Älä ammu. Ihme ukka. Sieltä yritin ampua taas. No, sieltä tulee tommosia pommeja. Onko täällä jossain ukko? Mennään tänne. Ei edes mennä. Pitääks mun mennä tosta ohi? Yli. Tai siis silleen niinku täysin. Paukutetaan noin pois, ettei kuolla. No, en tiiä. Tää voi sattua. Ei tunnu missään. Meillä on helaa vielä. Oh no, ei oo kohta enää yhtään. Vähän nyt tuntuu ikävästi. 8. 8 helaa. Mene. Joo, sieltä tuli kuin hirveä ninja. Kuoli siihen. Lisää ninjoja, kuoli sinne. Ja huono ninjo tänään. 7 helaa, kyllä pärjää. Kyllä sillä pärjää. Sillä menee vaikka elämä loppuun saakka. Tästä hypätään ihan täysin. Johonkin päin. Onne noin. Nyt ette ammu enää. Mentiin seinille. Ei haittaa. Ouch! Älä ammu! Mä en oo kuolla. Antakaa mulle helaa nyt oikeesti. Älä saatana, nyt sattuu! Pisti jarrut päälle vähän liikaa myöhään. Ei haittaa. 7 helaa on kyllä aika hirveä. Aika hillittömän hirveä. Eiks tää nyt oikeesti oo helaa missään? No ei oo. En mä semmosia tarvii. Mennään tänne piiloon. Joo, täällä oli helaa! Ui hitto ja armori, nyt elämä hymyinen. Tykitetään niitten rakettisysteemi hässäkä pois tuolta. Missä on? Tuolla noin. Hirvee. En tarvii tää paukkuja. Ei, en tarvii. Hirveet ohjukset. Seuraa ohjuksia. Joo, ei tunnu missään. Yritti ennakoida. Hui! Mitä tää nyt tekee? Omituinen juttu. Liikunhan sille jännästi. Joo joo. Ihme ohjattomuus. Mitä tää nyt tapahtuu? Pitäks mun tonne mennä jotenkin? Joo. Mitä mä pääsen? En tiedä, täällä varmaan. En edes pääse. Jumankaata.
Pitääkö mun lähteä jalkaisin liikkeelle? Jostain pitää mennä tonne nyt. Hei, saastan äijät. Ei päästä tosta läpi. Hei! Älkää ampuko! Minä ammun teitä. Menekö ne rikki? Ai hitto! Joo, kiitti. Siellä on juttu. Joo. Se palaa tuolla noin. Hah? Hei! Juman kautta! Ihme mulkeroita. Auto ihan paskana. Lataahan nyt paukku, kiitti. Joo, kiitti. Sinne menee. Taas mä paukata. Noni, nyt on. Nyt mennään. Mistäs me nyt päästään jonnekin kivaan paikkaan? En tiiä. Pitääks mun lähteä kävelemään? Kun tonne pitäis päästä. Muista sinne päästä. Tossa nyt on paukku. Tonne alle pitää päästä. Mistä mä sinne pääsen? Jostain täältä? En. Mitä sit toi, en muista. Meneekö toi rikki? En tiiä. Tonne päästä. Hypätä se ulos. Käydäs katsoa mitä täällä on. Asia on tämmönen. Ei tunnu missään. No. Luulis paukahtava. Varmaan kuolaan kohta. Ouch. Vähän tuntuu. Ei paljon. Siit mennään. Kyllä se sinne mahtuu. Joo. Helposti. Onks me taskulampu? Olihan meillä valot. Heikot valot tänään. No niin, päästi eteenpäin. Tänne vaan. Minkä sitten? Tonne. No, älä nyt seinillä aja. Pitäisikö meidän tonne mennä, missä äsken oli juttu? Selkeä. Aivan selkeä juttu. Sinne niin. Sinne niin. Näin. Oho, sit taas lataa. Onks me mitään siistiä tää? Ei oo. Ei oo mitään jäljellä. Mikä siihen tuli? Nyt mennään. Mikäs tuolla? En tiedä. En tiedä. Tää tulee varmaan örkkejä. Tuolla on jotain juttuja. Mennään sinne. Oh no. Hirveä örkkipörkki tuli tuolla. Kuuluu tommonen hirveä auto. Auto, kun mikä tommonen musiikki? Tämmönen hälytys. Yksikään ei osunut. Ihan jees. Oh-oh. Oh-oh. Kone ihan paskana. Kyllä mua kitkettäs. Yritti ampu. Pisti pommi. Tuu vaan päälle. Noh. Tuolla on tommonen. Tuolla on tommonen. Okidoki. Mikä se nyt paukkuu? Oho, ammutti seinä. Ei kun ajetti sen. Hui helvetti, se tulee hirveesti pommi niska. Ja että... Se sais, tai suuttuu vähän se. Ammuta sitä. Hei, kuka se nyt ampuu tuotkin? Älä nyt minua ammu. Omii tuona. Ammun takasi. Hehehe, hui. Oh no. Omituisen paikkaa pistänyt. No, kyllä mä melkein siellä oli. Tule, tule. Tule, tule. Syhä tulla. Taas tulee hirveä pommitus. Kaamu sitä alusta. No nyt mennä piiloon. Sinne tuli hyöty. Paukahti. Oh yeah. Onks tässä joku tommonen nappi, mitä voi painaa? Checkpoint. Tonne ylös pitää mennä. Mennään sinne. Liikkuu, liikkuu. Yes. Yes, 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 yes. Hitaasti aukeaa.
Ole. Ajatuksen voimalla avattiin se. Menemmekö tonne? Ei mennä, kun ei osata. Kyllä me nyt mennään vaan. Ihan selkeä. Otamme vauhtia. Sit semmonen hyvä ajolinja tosta noin. Ihan täysi tänne vaan. Ja olemme... Ah, siellä on örkkejä, ukkeleet. Haluatko sekin vähän paukkua? Meitä saa. Seinä tuli vasta. Ouch! Kuka sieltä ampuu? Omituis meininki. Onko se ketään? Ei oo kukaan kotona enää. Parkkeerataan tähän näin. Käydään kattelemaan. Mitäs täällä löytyy? Ei mitään. Tössä on tää granaatti sisään. Terve! Menikö sinne äijä? Mitäs sinä sieltä? Ei osuttu. Käydään vähän tervetin lähemmin. Tehän tuttavuutta. Noin. Okidoki. Täältä saadaan kaikkea hilloa ja kaiken näköistä siisiä juttu. Tuosta ollaskin. Joo, tää on taas lupaa hyvää. Taitaa tulla hirveä tappelukot. Ai miten niin? Oh, sehän lähti. Jumankaata. Lähtikö ohjus? Poltergeisti. Joo. Omituisia hyllyjä. Mitäs tässä on? Granaatti. Joo. Koht tulee hirveä tappelu. Ei vaan lepäile tää. Voidaanko me painaa nappeita? Ei pystytä painaa nappua. Noita. Onkohan noita? Siinä on joku ase tossa maassa, en haittaa. Mitä? En haittaa. Joo. Nyt mennään pois. Varmaan taas tänne alas, joo. Oh. Meidän pitää mennä tuot ylhäältä. Voi hitsi. Pakki päälle. Eiku, kato nyt tän taaksepäin. Ei tarvii kattoa. En mäkään yleensä katso taaksepäin, kun mä peruttelen autolla. Pistä vaan menemään, kaasu pohja ja tälle. Kyllä. Ei se ketään varmaan ikinä ole takana. Joku seinä voi tulla vastaan. Ei se paljon satu. Oh joo, mentiin tästä näin. No käy se näinkin. Käyhän se noinkin joo, tosiaan. Käännä tää. Nyt vähän strafettaa. Strafetta. Oho. Mennään tänne. Siinä joku... Varoitus. Älä mene sinne uimaan. Siellä on nuoli. Observation posti. Nyt on taas hirveän kovalla äänet. Mistä saastanasta äänet menee hiljemmalle? En tiedä. No... En tajuu, hemmetti. No, mihin mennään nyt? Tuonne alas varmaan pitäisi päästä. No tultiin nyt tällä tänne sitten. Hui hitto, melkein tiputtiin alas. Äänetään tosta. No, se tippui sinne. Mikähän siinä oli? Tikapuut. No ollaan nyt täällä. Mennään tästä. Käydähän tää vääntelee vipuja. Oikeesti! Miks nää on nää hiton kovaa on taas nää äänet? Aha, easy. Mitä hittoa? Vois pitää kyllä hardi. En kyllä pistä. Audio. Pistään tohon. Mä oikeesti ihan törkeen kovalla. Apple. Kiitti. Vähän hiljemmalla vielä. No, pistää musiikit tolleen. Thank you very many ja mennään näin. Oh. Joo. Mitä vittiä? No olihan siinä tikapuut. Minä en ihmetä, mitä et saatana. Päästäänkö tästä alas? No ei päästä, voi hitto. Mä siitä haluaiskaan mennä. No menen tästä. Sinne vaan. Noh. Mikä tää laakis toi? Miten mä pääsen sinne? Ot! Mitä hittoo? Miten tossa pääsee? Pitääks tossa hyppää? No pitää, ihan selkeä. Menemme siitä siis. Hoplatihoa.
Just päästi. Oh, joo, voltti. Melkoinen ilmalaiva. Leijaileva. Noin. Oh, meillä on 100 helaa ja suitti. Ammuukin 100. Nyt menee hyvin. Ei mene kauan. Joku easy oli, mitä hittoa. Black Mesa East. Joo. Jätetään tää episode tähän näin ja jatketaan ensi kerralla lisäkatomisena aikaisin ja mennään eteenpäin tällä hillittömän siistillä vekottimella. Katsotaan, tuleeko örkkejä vastaan tälleen. Alright, nähdään siellä päin. Moro, moro.